In today's episode of Railers Play, we discuss learning and creativity. Why do organizations need creativity? How to measure one's creativity? And can you learn to be creative? Minä olen Peter Nyman ja isännöin Railers Playtä Suomessa. Tänään keskustelemme, miten luovuus ja oppiminen voivat auttaa vahvistamaan yritysten kilpailukykyä tekoälyn aikakaudella. Studiossa vieraanani on tutkimusjohtaja Susanna Rahkamo. Vuonna 2016 hän väitteli aiheenaan huippuosaamisen kehittyminen ja luovan ajattelun rooli menestyksessä. Tällä hetkellä Susanna keskittyy yrityksensä Yellow Methodin kautta tekoälypohjaisen työkalun kehittämiseen, jotta organisaatiot voisivat arvioida ja vahvistaa innovaatiovalmiuksiaan. Susanna, hienoa saada sinut mukaan Railers Playhin. Me suomalaiset olemme tunnetusti insinöörikansaa, mikä on hyvä ja hieno asia sekin, mutta aloitetaan siis perustavaan laatuisella kysymyksellä. Voiko luovuutta mitata? No ilman muuta voidaan, siis kaikkea voi mitata, kun alkaa mittaa vaan. Miten te mittaatte? No meillä pitää ensiksi, me ollaan kehitetty mallit, että miten me mallinnetaan se luovuus. Ja sen jälkeen mallien pohjalta sitten tämä metodiikka, millä lailla me mitataan sitä, ja sitten on mittarit siihen sitten, että millä lailla skaalataan se, tai niin kuin millä lailla, mikä se skaala on, että mistä me saadaan eroja. Ja sille saa myös ihan insinöörille kelpaavia tuloksia siis? No kyllä, insinöörit on ollut ihan myötämielisiä näille meidän tuloksille, että moni insinööri on sanonut näin, että lähtökohtaisesti, että no eihän mä oon nyt niin luova, että mitä me tällaista niin mitataan. Ja sitten ehkä mä oonkin luova, että ehkä kyllähän mulla näitä ominaisuuksia on, mitä tähän luovuuteen tarvitsee. Ja hei, tämä pitää myös määritellä nyt ennen kuin mennään eteenpäin. Mitä luovuus on niin kuin muutamalla konkreettisella sanalla tai esimerkillä? No ensinnäkin siis luovuushan on ihmisen ominaisuus, kaikki me olemme luovia. Siis ihminen on lähtökohtaisesti luova. Kiitos, helpottava kuulla. Eikö olekin, niin kuin, että se on niin kuin meidän ominaisuus. Mutta sitten ihmiset käyttää sitä luovuuttaan eri määrin. Ja sitten tietysti se, mitä me mitataan, niin on ne, että kuinka hyvin me käytetään tämmöisiä ikään kuin luovuutta indikoivia tekijöitä tai sanotaan luovuuteen tarvittavia tekijöitä. Onko se niin kuin ongelmanratkaisua tai onko se maailman ja asioiden näkemistä jotenkin uudesta kulmasta vai mitä se luovuus siis? Miten se määrittelisi? Juuri näin. Eli se on itse asiassa katsomista eri näkökulmista, tekemistä jotakin uutta, jota ei ole vielä olemassa. Ja yleensä vielä käyttökelpoista sellaista. Että siis niin kuin jotain sellaista, mitä voi hyödyntää, mutta siinä on jotain uutta. Hei, maailman talousfoorumi on nostanut luovan ajattelun toiseksi tärkeimmäksi kyvykkyydeksi tulevaisuuden työelämässä heti analyyttisen ajattelun jälkeen. Niin mistä syystä luovuutta tarvitaan yrityksissä nyt enemmän kuin koskaan aikaisemmin? Miksi se on nostettu näin esiin? No maailma siis muuttuu niin hirveätä tahtia, että perässä on vaikea pysyä. Ja juuri siihen me tarvitaan sitä ihmisten kyvykkyyttä ajatella asioita uudella lailla, uudesta näkökulmasta, yhdistellä asioita, jotka ei ole aikaisemmin ollut olemassakaan. Ja sitä kautta tuottaa sitten lisäarvoa yrityksille. Ja tämä ei niin kuin enää, me ei pärjätä sillä, että tehdään vähän paremmin sitä, mitä ollaan tehty aikaisemmin, vaan pitää oikeasti pystyä katsomaan asioita uudesta näkökulmasta ja tehdä jotakin aivan ainutlaatuista. Ja siis siitä syystä, että maailma on monimutkaisempi, kehitys on nopeampaa, kilpailu ehkä kovempaa, niin siis tarkoittaa, jos ymmärsin oikein, siis tarkoittaa sitä, että silloin pitää ajatella myös niin kuin out of the box, niin kuin laatikon ulkopuolelta luovemmin, koska ei pysty junnaamaan niin kuin samalla tavalla kuin aina on tehty. Kyllä, meillä on, tähän vaikuttaa tietty kaikki teknologian kehittyminen, mutta globalisaatio. Kiinassa keksii joku DeepSeekin ja hups, meni koko maailman niin kuin mullistu päivässä. Eli tietyllä lailla, että nämä on välittömiä seurauksia ja joku toisella puolella maapalloa keksii jotakin, niin se on kaikkien käytettävissä saman tien. Ja siinä mielessä niin me ei olla enää niin kuin jollain tietyllä alueella suljetussa boksissa, vaan me ollaan niin kuin tietyllä lailla kaikkien kanssa. Siinä on siis mielettömät mahdollisuudet, mutta siinä on tietenkin haasteet myöskin. Niin Susanna, olet tutkimusjohtajana yrityksessä, joka analysoi tekoälyn avulla organisaatioiden niin kuin innovaatiovalmiutta. Kerro tästä lisää.
No siis me analysoidaan luovuutta ja kun me analysoidaan sitä, niin me analysoidaan sekä yksilöiden, niiden niin kuin tavallaan edellytyksiä olla luova, mitä siellä on tämmöisiä potentiaalitekijöitä ja mitkä on niin kuin häiriötekijöitä. Ja samalla lailla me katsotaan sit organisaatioita ja niiden organisaatioiden niin kuin, ympäristöä, siis organisaationa ympäristönä ihmisille toimia ja antaako se niin kuin mahdollisuuden ihmisille käyttää luovuuttaan toisten kanssa mahdollisimman optimaalisesti. Sielläkin näitä tällaisia potentiaalitekijöitä ja sitten semmoisia mahdollisia tavallaan pullonkauluja, häiriötekijöitä. Ja me tehdään se niin kuin sen takia, jotta organisaatiot, kun on kiire ja ei ole ehdi kaikkea niin kuin kehittää, niin pääsisi aika suoraviivaisesti löytäisi niitä kohtia, mitä kannattaa kehittää. Että hei, tässä sulla on niin kuin tämmöinen pullonkaula, että kun sen poistaisi, niin tämä on kuin ketsuppipullo. Eli sitten se lähtee se luovuus niin kuin kukoistamaan täällä ihan mahtavasti. Ja miten me ollaan se tehty, niin me ollaan viimeiset 3 vuotta, niin me ollaan itse asiassa tehty Aalto-yliopiston kanssa hyvin tiivistä yhteistyöstä siellä Radical Creativity-ohjelman kanssa. Ja alun perin meillä oli 10 proffaa, jotka oli tässä apuna meidän malleen luomisessa ja kehitettiin siihen tämä analytiikka ja tällä hetkellä meillä on yksi jenkkiproffa, joka validoi tätä näin, että me ollaan niin kuin, että onko tämä totta, mitä me väitetään, että me oikeasti osutaan kohdalleen ja hyvältä näyttää, että ollaan niin kuin osuttu näillä meidän työkaluilla erinomaisesti. Ja tällä hetkellä myöskin katsotaan sitten Aallon Kauppiksen kanssa sitä, että miten tämä menee synkassa niin kuin talouslukujen kanssa, eli että onko tällä joku merkitys yrityksille, että kun on luovempia, niin ne myöskin tuottaa paremmin. Tällainen hypoteesi jo on siis Harvardin yliopistosta tullut, mutta nyt me sitä niin kuin, että näillä mittareilla katsotaan, että kun nämä mittarit värähtää, kun luovuus on kunnossa. Ja tällä esimerkkejä siitä tosiaan, miten organisaatiot sitten teidän luovuusmalleilla valmentamisella on päässyt yli tällaisten pullonkaulojen ja vastaavaa. Kyllä, ja me pyritään siis nimenomaan olemaan hyödyllisiä organisaatioille ja yrityksille niin, että ne saavat selkeästi tämmöisiä niin kuin, mitä me sanotaan, actionable insights, eli tietynlaisia semmoisia toimeenpantavia niin kuin ideoita, ajatuksia siitä, että millä lailla ne voivat sitä luovuuttaan parantaa siellä sekä organisaatio- että yksilötasolla. Hei, luovuus on kuitenkin tarkoittaa, voisi kuvitella eri ihmisille niin kuin erilaisia asioita joka tapauksessa, vaikka taiteellista lahjakkuutta, ongelmanratkaisua, uusia ideoita tai ylipäätään miten sen määrittelee. Niin jos miettii suomalaisyritysten kilpailukykyä, niin niiden kannalta mikä voisi olla sellaista niin kuin parasta, hyödyllisintä luovuutta? Voiko se määritellä näin? No, koska me ollaan se insinöörikansa ja meillä on niitä työkaluja ja sitä me ollaan hyvin pitkälle kehitetty, niin kyllä se ongelmanratkaisu on varmasti semmoinen, mitä nimenomaan tarvitaan. Ajatella uudella lailla, yhdistellä erilaisia asioita, niin se on varmasti sitä, mitä me tarvitaan. Ja suomalaisilla on mieletön mun mielestä lähtökohta, että meillä on osaavaa porukkaa aika paljon, autonomisesti ajattelevaa, siis niin kuin, että meillä on vapaus, ei olla kovin hierarkkisia, eli vapaus ajatella mitä vaan, niin on hyviä lähtökohtia luovalle toiminnalle. Ja ovatko suomalaiset lähtökohtaisesti, olemmeko me luovaa kansaa, luovia ihmisiä? Kyllähän me ollaan niin kuin historiassa, niin ollaanhan me nyt luovittu kaiken näköisistä tilanteista. Mutta ehkä niin kuin viime aikoina, sanotaan vuosisadan alussa, viime vuosituhannen lopussa, niin ehkä tämmöinen tehostamisajattelu vei niin kuin enemmän tilaa semmoiselta ihan uuden kehittämiseltä. Ei niin, että samaan väliin sanoisin, että tehostaminen ja luovuus eivät ole vastakohtia ollenkaan. Siis luovuudellahan voidaan saada tehokkaita ratkaisuja, mutta semmoinen niin kuin pieni semmoinen niin kuin tehostamismoodi, jossa vaan niin kuin tietyllä lailla yritetään tehdä sitä samaa vähän nopeammin, niin
se vei ehkä semmoiselta monipuoliselta ajattelulta sitten tilaa. Hei Susanna, yksi asia, joka muuttaa niin kun koko tämän pelikentän varmaan todella paljon ja kukaan ei varmaan ihan tarkalleen tiedä vielä, mitä se tarkoittaa, mutta tekoäly ja sen hyödyntäminen, sehän tulee niin kuin enemmän meidän arkeen koko ajan ja suomalaisten yritysten strategiaan myös. Niin miten tekoäly voi sun mielestä toimia niin kuin teknisellä suunnittelu- ja konsulttialalla, jos puhutaan vähän niin kuin myös luovuuden ja tämän hyödyntämisen kautta? No mä näen, siis tekoälyhän luo ihan mielettömiä mahdollisuuksia ja itse näen sen sellaisena, että mitä tekisin, jos mulla olisi 1 miljoona assaria, jotka tekisi kaivaisi tietoa ja yhdistäisi sitä, mutta sitten mun täytyy kuitenkin se miettiä sieltä, että mitä mä haluan siitä tekoälystä irti, että ne on nimenomaan assareita, tekee sitä semmoista penkomisduunia paljon paremmin kuin ikinä ihmiset pystyykään. Mutta voiko se ottaa luovuuteen myös tekoälyn hyödyntäminen? Totta kai, kun se on tietojen yhdistämistä, niin totta kai se voi auttaa luovuuteen nimenomaan sillä lailla, että tuo niitä palikoita niin kuin tyrkylle ikään kuin, mistä niitä voi uusia asioita kehittää, mutta tekoäly sinänsä ainakaan toistaiseksi, niin sehän ei perustu siihen, että se luo uutta, vaan mehän olettaa, mikä on todennäköisintä ja sehän ei suinkaan ole niin kuin uutta ja luovaa, vaan sitä, mitä jo on olemassa, mutta se tekee sen äärimmäisen tehokkaasti. Niin, se on hyvä esimerkki, koska jos tekoäly kirjoittaa runon, niin se ei ole aitoa sen luovuutta, vaan yhdistelee kaiken maailman runouden jonkunnäköiseksi geneeriseksi runonmalliseksi teokseksi. Siinä voi sanoa niin, että kaikkien runot alkaa näyttää kohti ihan samanlaiselta, että sehän tulee niin kuin todennäköisin seuraava sana on siihen runoonkin pätkään tulee ja kyllähän se niin kuin aika helposti näkee, kenen runo tai kuka on kirjoittanut, onko se ihminen itse vai tekoäly. Eikä ihmisen luovuudelle jää tilaa vieläkin, se on hyvä. Usein kuulee sanottavan, että luovuus on synnynnäistä, mutta toisaalta on myös olemassa tapoja kehittää ja sitten rohkaista luovaa ajattelua. Niin voiko kuka tahansa oppia, tai puhuttiin jo alussa, että kaikki me ollaan luovia jollain tavalla, mutta voiko kuka tahansa oppia luovemmaksi? Ja voiko tekoäly toisaalta auttaa meitä siinä, miten meistä tulee vielä luovempia? No joo, ensinnäkin jokainen meitä se on siis taito, jota voi kehittää. Et siis meissä on luovuutta, mutta sitten toisaalta niin me voidaan niinku raivata vähän esteitä, mikä estää meitä olemasta luova, kuten esimerkiksi, että me ei katsella ympärilleen ja niinku pohdita ja ihmetellä, että tommosia asioita ja tommosia, että voisinko mä nämä yhdistää. Ja nähdä niinku vaivaa siinä. Sitten toisaalta, jos kokee itsensä, että no mä en todellakaan ole luova, niin todennäköisesti ei myöskään niitä luovia elementtejä, mitä itsellä on, niin käytä kovin hyvin hyväkseen. Rohkeus vaatii tehdä uusia asioita, niin se vaatii jonkun verran rohkeutta. Mutta sitten myöskin niin kuin vahvistaa niitä semmoisia, joita jo on. Niin kuin tekee niistä vielä parempia. Niin, jos ajattelee sitä, että luovuus on niin kuin ikään kuin valmennettavissa, coachattavissa, on olemassa varmaan siis joku systemaattinen tapa, jolla sä voit auttaa mua ajattelemaan luovemmin, vai mitä? Kyllä. Ja jos nyt sanoisi yhden asian, mitä kannattaa tehdä, niin on se, että kasvattaa itsevarmuutta, ikään kuin tehdä uusia asioita. Että uskaltaa vaan rohkeasti. Uskaltiin, kun sanoa, että siitä vaan, hyvin menee. Se kuulostaa hyvältä. Eikö näin? Ja lupaavalta. Kivaa. Mutta hei, mä haluan kysyä sulta Susanna myös, että miten sä jumppaat sun omaa luovuuttasi sitten? Mitä sä teet kehittääkseen luovuuttasi tai ylläpitääkseen luovuuttasi? No yksi on se, että luovuushan ei synny tyhjössä, että pitää niin kuin nähdä asioita ja kokea asioita, saada virikkeitä, ikään kuin saada semmoista jostakin kiinni tai joku juttu, joka alkaa ärsyttää, jota sä alat niin kuin pohdiskelemaan. Mutta jos on niin kuin yksin semmoisessa siilossa niin liian pitkään, niin sitten ne samat ajatukset niin kuin pyörii. Et se täytyy saada tavallaan semmoista ärsykkeitä. Ja siinä mielessä ihmisten kanssa toimiminen, että kun kaikki ajattelee kuitenkin pikkusen eri lailla ja heittää asioita pikkusen eri lailla, niin se on yksi tapa, millä mä itse kehitän sitä, että on erilaisten ihmisten kanssa vuorovaikutuksessa, on utelias, mitä niillä on kerrottavaa, koska se aina stimuloi omaa ajattelua. Onko tämä hyvä esimerkki myös siitä, että meidän pitäisi työpaikalla fyysisesti myös nähdä toisiamme jossain määrin ainakin?
Kyllä. Tätä ei voi hoitaa ihan Teamsissa myöskään pelkästään. Ja kyllä se on niin kuin ihan tieteellisesti todettu, että luovuus kärsii siitä, että jos ihmiset ei kohtaa toisiaan. Että vaikka siinä on hyviäkin puolia siinä, että ihmiset tekee kotoa töitä, niin luovuuden kannalta se ei välttämättä ole kauhean hyvä. Näetkö muuten riskiä siitä, että kun puhutaan nyt tekoälystä paljon, että tekoäly ohjaa liikaa sitten ajattelua ja kaventaa luovuutta sen takia, että sillä on tapana olla vähän tämmöinen geneerinen mallin antaja. Myös miettii yritysten kykyä innovoida, niin voiko niin tekoäly tehdä haittaa tällä? Joo, jos siihen turvautuu niin kuin liian pitkälle, että se pitää käyttää nimenomaan assarina, mutta se ei ratkaise kuitenkaan kaikkia ongelmia ja kaikki ei varmastikaan ratkaise niitä uudella tavalla. Että sitten vielä niin kuin ymmärtää, missä se tekoälyn rajat menee ja missä tulee ihmisen tavallaan se mahdollisuus vaikuttaa. Että juuri se, että pitää nähdä semmoisena, että se on työkalu. Mutta sitten jos ikään kuin vähän laiskistutaan me ihmiset, niin pistetään tekoäly hoitaa sen, niin siinä ehkä ei sitten käy ihan kovin hyvin. Ja me ollaan varmaan niin alkutekijöissä vielä, että me ei olla oikein niin kuin nähty vielä tätä yhdistelmää, millä tavalla tekoäly oikeasti vaikuttaa sitten organisaation yhtiöihin. Me ollaan sen verran aikaisessa vaiheessa kehitystä, että joudutaan odottaa ehkä muutama vuosi vielä, että saadaan konkreettisia esimerkkejä. Kyllä, mutta mä sanoisin niin, että kiire on, että kyllä siis tämä tulee lakasemaan kaikkien ylitse, että jokaisessa ei ole semmoista työtä, johon ei tekoäly varmasti vaikuta tavalla tai toisella, ja se on vaan niin kuin paras lähteä liikkeelle. Eli kaikki rohkeasti ihmettelemään. Kokeilemaan. Niin, nimenomaan, just niin. Hei, luovuuden ja oppimisen välillä on syy-seuraussuhde. Luovuus ja oppiminen kulkee käsi kädessä ja ne voi ruokkia toisiaan kumpaankin suuntaan, niin millaisilla keinoilla voidaan auttaa sitten työntekijöitä nyt omaksumaan uusia taitoja? Mennään vielä konkreettisesti siihen, että mitä sä nyt tämmöisenä loppu-takeawayna ehdottaisit? No yksi on just tämä ihan rohkaisu tekee uusia asioita, koska sitä kauttahan me niin pieniä lapsiakin me rohkaistaan tekemään niin kaiken näköistä ja sitten ne oppii vähän niin kuin, erehdyksen ja kokeilujen kautta niin kuin sitten niin kuin tavallaan hakea sitä tietä ja samalla lailla niin kuin meidän pitäisi rohkeasti vaan yrittää, joka tekee sitten työpaikoilla esimerkiksi sen, että epäonnistumisia ei pitäisi rangaista, vaan ikään kuin niitä jollain lailla niin kuin pitää oppimiskokemuksena juhlistaa myöskin onnistumisia, tehdä niitä niin kuin tietynlaista itsevarmuutta vahvistaa, että tietyllä lailla niin huomaa niin, että tämähän meni ihan pirun hyvin, että tällaisia pieniä asioita ja sitten yhdessä tekemistä. Erilaisten ihmisten kanssa tekemistä, että tekemisen eli kautta. Diversiteetti aidosti on hyvä luovuuslisä siis, se tuo uusia kulmia. Ja nimenomaan niin kuin ajattelun diversiteetti, että meillä tulee niin kuin erilaisia ajatuksia. Että että jos me toistetaan samaa ajatusta niin kuin eri suilla, niin se ei niin kuin ruoki sitä semmoista ärsykettä meidän aivoille luoda uusia niin kuin tämmöisiä niin kuin, yhteyksiä meidän aivoissa, vaan se, että sieltä tulee joku uusi ajatus, niin se on niin kuin se, mitä kautta me voidaan sit oppia uutta ja luodakin sitä uutta. Susanna Rahkamo, kiitoksia haastattelusta. Laita Railers Play seurantaan näkemyksellisiä vieraita ja asiaa muun muassa energiamurroksesta, uudistuvasta teollisuudesta, kestävistä yhteiskunnista ja oppimisesta.